Vihreiden eduskuntavaaliehdokas. Meillä on tää ravintolapäivä ravintola menossa ja me oltiin aika tyytyväisiä siihen, että me saadaan näkyvyyttä ja sitten myös niinku uudet ihmiset, jotka on kiinnostuneita mun politiikasta tai siitä, että jos ne haluaa niinku katsoa, että millainen tyyppi on kyseessä. Nämä tapahtumat on todella hyviä myös niinku, taloudellisesti. No meillä on tarjolla vegeruokaa, täällä on välimerellisiä herkkuja, esimerkiksi meseruokaa, täällä on tzatzikkiä, täällä on hummusta, kuskusta ja sitten tämmönen kasvisvok, hallumisalaatti. Et tässä on niinku monipuolisia ruokavaihtoehtoja. Ei se mitään haittaa. Tuo sinne päin. Joo. Oi. Tää on ollut muutaman kerran tässä näin, no parin vuoden aikana. En joka kerta. Mun koirat on kaikki Espanjasta, niitä on tällä hetkellä 3. Ja nyt pitäisi vanhin, joka on 12-vuotias, saada elää lääkäriin. Ja se maksaa jotain 300 €. Ja tarvii sitten rahaa. Mä ajattelin, että tästä saa ihan silleen niin kuin helpolla niin sanotusti semmoista vähän ekstraa. Niin päätin sitten tulla tänne palelemaan. Eli tässä on mä oon tehnyt gluteenittomia kaikennäköisiä juustokakkuja erilaisia. Ja sitten on suolasta pizzaa, piirakkaa. No, Arcada Entrepreneurship Society, se on tämmöinen opiskelijalähtöinen yrittäjyysseura. Se mitä me tehdään, että me yritetään kannustaa meidän opiskelijat yrittäjyyteen. Me näytetään, että se on ihan niinku mahdollisuus, se ei ole mitään mikä on pelottavaa, vaikka se joskus niinku voi olla. Me halutaan tehdä jotain hauskaa. Eli meillä on ribsejä täällä tarjoilla, ne on tehty paikan päällä, että ne on keitetty tuolla soppatykissä. Ja sitten meillä on 2 grillejä siellä, missä sitten grillataan. Ja kastike ja kaikki on ihan niin kuin tehty ihan alusta asti. Et meillä on meidän järjestössä 1 kokki kanssa mukana, joka on ollut niin kuin auttamassa ja organisoinut tämä koko homman.